Wilhelm Street Hockey Tour tuo jälleen kesän kuumimmat pelit kaduille. Kokoa joukkueen ja ilmoittaudu mukaan taistelemaan Street Hockeyn Suomen mestaruudesta. Kiertueen osa turnauksia pelataan tänä kesänä Helsingissä, Tampereella ja Turussa. Syyskuun alussa Helsingissä Kampin finaaleissa on mukana karsintakiertueen parhaat joukkueet. Kiertueella myös naisille oma sarja sekä Easy Liiga. Lisätiedot ja ilmoittautumiset tutun tapaan osoitteessa sthockey.com.